Oikein hyvää iltaa, aamupäivää ja huomenta teille kaikille sinne YouTubeen ja miksei myös muuallekin internetin ihmeelliseen videomaailmaan. Nyt mulla olisi tämmönen päivitysvideo, missä mä kerron hieman siitä, että mulla on tulossa näihin kuvausjuttuihin jonkun verran päivityksiä, jotka parantaa kuvan laatua jonkun verran. Äänenlaadulle me ei vielä toistaiseksi hirveästi voida mitään, mutta kuvanlaadulle ehkä jonkun verran. Nimittäin mä olen keksinyt semmoisen ratkaisun, että minähän pystyn pitämään tässä minun videoissani, varsinkin näissä pölöttelyvideoilla, kun minä istun tässä tietokonepöydällä ja muutenkin tässä makuuhuoneen kulmauksessa, missä mulla tämä NS-toimisto on, niin mulla on taustavalo siinä. Kyllä, löysin tuosta eteisen kaapista tuommoisen pienen muovisen spottivalon. Ja ymmärsin sen, että mitä jos minä laitan sen kameran taakse tai oikeastaan nyt tässä kohtaa vierelle ja pistän sen kohdistamaan minuun, niin ehkä me päästään suurimmasta osasta noista artifakteista eroon, mitä nyt ikävä kyllä me joudumme vieläkin näkemään jonkun verran, mutta ehkä me näemme niitä vähemmän. Jos tämä nyt toimii hyvin, niin mä kyllä meinaan paremmankin valaistuksen sitten tähän hommaan hankkia. Mutta toinenkin on se, että nyt kun mä teen näitä yleensä etukameralla, jotta mä näen, mitä mä kuvaan, niin ratkaisuksi mä olen keksinyt siihen, että mä voin käyttää takakameraa siten, että minä laitan myöskin edelleen taakse tavaraa, ja nyt minä laitan sinne peilin. Tuosta näkyy itse asiassa spottivalo, mitä minä käytän, tai siis tuosta. Niin. Ja tämän laitan taakse, niin minä pystyn näkemään silloin tämän puhelimen näytön. Ja tiedän sitten, ettei se kuvaa ihan mihin sattuu. Tosin siihen asiaan, että kuvaako se ihan mihin sattuu, niin on myöskin tullut jonkun näköinen korjaus. Ja myöskin tämä korjaus parantaa myöskin sitä, että kun mä kuvaan ulkona, niin se kuva ei enää heilu ja tärise ja mene miten sattuu. Tai siinä saattaa, että minä kyllä edelleen huojun siinä, mutta se kuva ei huoju. Ja se johtuu siitä, että minä menin ja hankin itselleni tällaisen gimbalin. Eli tämä on Osmo Mobile 2, tämmöinen vakaus puhelimelle. Eli tuohon laitetaan puhelin kiinni, kun se on nyt on mun vanha OnePlus 3. Ja se pitää sen kameran mahdollisimman suorassa. Kyllähän se tietenkin pääsee vähän huojumaan, mutta se huojuminen on huomattavasti ystävällisempää, jos sitä sellaiseksi voisi kutsua, mutta tässä on myös sellainen hieno tracking-ominaisuus, eli kun mä kuvaan vaikka mun takakameralla, niin mä voin asettaa siihen, että mitä kohdetta se kuvaa, niin tämä liikkuu sen mukaan. Niin kuin me huomataan, että kun mä pidän sitä tossa, sillä pitäisi olla nyt mun kasvot pitäisi olla siihen tallennettu, se on nyt etukameralla kyllä, niin kun mä liikun, niin liikkuu myös tuo. Ja tää on sitten ihan erinomainen juttu siinä kohtaa, kun mä teen näitä pölöttelyvideoita. Ja mä pystyn käyttämään takakameraa, koska mä pystyn ohjelmoimaan siihen sen, että mitä se kuva. Ongelma tässä nyt tosin on se, että mä joudun käyttämään DJ:n omaa softaa, jossa tämä tracking-ominaisuus on. Että mä en voi käyttää mitään esimerkiksi tämän kameran, tai tämän puhelimen omaa kamerasovellusta tai open kameraa. Ja sitten on myös se ongelma, koska mä en voi käyttää omaa kameraa, niin se tulee aina 30 freimiä. Mutta 4K-resoluutiolla kuitenkin. Että mä en tiedä, että onko se nyt tarpeellista, mutta kyllä mä sitä varmaan käytän jatkossa. Ja sitten se rajoittuu semmoiseen 40 megabittiin se bitrate, mutta ei sekään varmaan hirveän iso ongelma sinänsä justiin näissä pölöttelyvideoissa. Mutta kun mä menen tuonne ulos, niin silloinhan on aivan mahtavaa, kun mä menen, niin se ei tosiaankaan pääse sitten enää huojumaan. Kyllähän se näyttää vähän hassulta, kun mä tämmöisellä härverillä tuolla liikun ja menen, mutta mitä silloin väliä. Pääasiahan on se, että me saadaan videoista jokseenkin katsottavia. Joo, me voitaisiin tutustua tähän gimbaliin vähän paremmin. Eli tosiaan nyt mulla on tossa toi... Mulla oli tossa toi tracking-moodi päällä, mutta tää siis toimii tietenkin myös muissa,
muissa kamerasovelluksissa, mutta niin ongelma on sitten se, että se ei tosiaankaan träkkää, vaan sillä pystyy vain pitämään tämän balanssissa tavallaan tämän kuvan laadun. Eli toi vakausominaisuus toimii kyllä. Tämä on aika hieno laite, tämä maksoi joku 150 postikuluineen, ja sitten mä hankin siihen vielä myöskin tämän jalan, mikä oli sitten noin 10 euroa, vähän vajaa 10. Mutta olen tyytyväinen, ja tästä jalasta täytyy muuten sanoa, että tämä on hyvä. Mä ajattelen, että tämä nyt ei ehkä, niin kuin, varsinkaan kun mä liikun, niin ei ole hyödyllinen, mutta tämä on hyvä, koska tästä mä saan entistä enemmän tukea. Että kyllähän tätä kannattaa edelleen auttaa, että se huojuvuus olisi vielä vähemmän. Ja sitten mä pystyn pitämään tätä niin kuin kropassa kiinni, niin sitten mulla on paremmin tälleen niin kuin liikkumavaraa niin se tuki on vielä parempi. Ja sitten ei tosiaan haittaa, kun mä kävelen, niin ei tule tätä näin, koska tämä huolehtii kyllä sit siitä, että tavallaan tämä keppiosa heiluu, mutta kamera ei. Aivan mahtava juttu. Painikkeista. Tässä on joystick, jolla tätä voi ohjata myöskin kuvauksessa. Mä en ollut ihan varma, voiko muuten tracking modessa seurata. Ei kun tracking modessa käyttää joystickia. Kokeillaan. Otetaan tuommoinen kohta. Ei näytä voiva. Ei näytä ainakaan toistaiseksi. Nyt voi kyllä joo. Sen piti ensiksi aluksi vaan etsiä toi kohta, mitä se etsii, ja sitten sitä voikin käyttää joystickista edelleen. Sitten punainen painike, niin sillä aloitetaan kuvaaminen tai otetaan stilli, ja tällä sitten suljetaan, ja sitten se ilmeisesti jotenkin, kun sitä pitää pohjassa jonkun aikaa, niin se nollautuu sillä, että se niinku, meneeköhän se niinku kotitilaa tai jotain vastaavaa, että se niinku, mä en ole ihan varma, mutta se on niinku joku manuaalitila. Mä en ole sitä vielä hirveästi käyttänyt. Sitten tässä on joku 2600-2800 mAh akku täällä sisällä. Sitä ei voi vaihtaa. Mutta sillä voi ladata puhelimen. Mutta OnePlusin tapauksessa sitä ei voi kyllä ladata silloin, kun se on kiinni tuolla. Et koska se jää tonne taakse, että ikävästi toi. Mutta niin se on matkalla ihan kiva akku. Tää sanoo, että jos käyttää vaan tähän gimbaliin sitä, niin se on sitten noin 15 tuntia tehokasta käyttöaikaa, että esimerkiksi trackingille ja muuta. Aika hienoa sinänsä, että se kestää. Mutta sitä ei voi vaihtaa niin kuin Osmo Mobiili 1 pystyy. Mutta siinä oli paljon pienempi akku sitten taas. Mutta 15 tuntia luulisi riittävän. Ja sitten tosiaan, jos sulla ei ole varaa akkua puhelimella mukana, niin täältä sitten vaan johto kiinni ja näin pois päästä. Ladataan kyllä tosta mini USB:stä. On aika jännä sinänsä, että tämä on suojattu tämmöisellä kumisella suojalla, mutta sitten taas tätä, mikä itse asiassa on tärkeämpi, niin ei ole millään suojattu. Se on aika jännä. Ja sitten tässä on jo, siis tässä on zoomi. Ja tracking modessa ei toimi zoomi, mutta se toimii muuten kyllä. Ja siis nämä napit toimii vaan tässä Osmo-mobiilin omasta DJ:n omassa softassa. Siinä mielessä ne on vähän silleen, ettei niitä pääse ihan yleisesti käyttämään. Mutta mä olin kyllä, kun mä olin pelkästään tuossa Androidin tilassa, niin mä painoin kuvauspainiketta, eli tätä näin, niin se näytti mulle volumepainikkeen. Et mä en, tai niinku volume käyttöliittymä tuli siihen, mitä mä äänen kovuutta voin säätää, voimakkuutta. Mutta en sitten tiedä, mikä se juttu oli, koska mikään ei tehnyt mitään kuitenkaan sille sitten, että se vaan esitti sen siinä. Olenko tyytyväinen? Olen erittäin tyytyväinen. Mä oon muutamia videoita tehnyt jo. Mä taidan ne tonne testaajaukkelin kanavalle laittaa sitten, jos niitä joku haluaa katsella, että miten tää toimii ton OnePlus 6T:n kanssa. Ja niitä ei hirveästi ole semmosia videoita. On siellä yksi semmonen, missä joku testailee ulkona sitä juoksee sen kanssa ja näin, mutta kun mä en tee mitään semmoista, niin mulla on vähän erilaiset testit. Ne, joita kiinnostaa, niin voi. Mä en ole niitä siinä vielä uppinut, mä en tiedä edes upinko mä, mutta varmaan upin jo jossain vaiheessa. Siis tosiaan joo, hintaansa nähden tää on ihan mieletön juttu. Ja sitten tää ei ole mun mielestä semmonen möhkäle kuin se ykkönen oli. Että tää mun mielestä, kun tää on pienempi, niin tää on aina parempi. Tai ainakin tää on vähän lyhyempi. Ja sitten ne sanoo monessa videossa, varsinkin ne vähän haukkuu tätä kakkosta sillä, että koska tää on pelkkää muovia tää näin, että tässä ei ole sitä semmoista silikoonipintaa kuin siinä ykkösessä oli.
tämä on kuitenkin karhea. Se varmaan kuuluukin. Kyllä siinä on pitoja. Sitten jos ei siinä niinku omasta mielestä ole tarpeeksi pitoa, niin siihen voi laittaa erkkaa ympärillä. Mä mietin, että mä käytän sitä, mutta mä en usko, että mä tarvin sitä, koska tämä on ihan jepa. Tämä on ihan jepa juttu. Ja sitten mä huomasin, kyllä täytyy sanoa, että mä huomasin, että suunnilleen tässä kohtaa tämä lämpenee jonkun verran, kun tämä on paljon liikkunut itsekseen, kun mä laitan tracking monen päälle. Niin siinä tuntee semmoisen lämmön. Että ilmeisesti ne akut on tässä kohtaa, tai jotain on siihen, että tämä kohta lämpenee jonkun verran. Mutta ei mitenkään silleen, että mun pitäisi hanskat kädessä käyttää. Mutta siis olen ylpeä siitä, mitä olen mennyt hankkimaan. Tykkään tästä tuotteesta erittäin paljon. Erittäin paljon. En mä tiedä, miksi mä sanon ylpeä. Minä pidän tästä tuotteesta, en mä tiedä, onko sillä ylpeyden kanssa mitään tekemistä. Mutta joo, tämmöisiä juttuja on, ja niin kuin justiin kun mä oon tässä näin, mä pölöttelen, niin mä tykkään tästä pottipalojutusta. Mä en tiedä muuten vielä, miten paljon se muuttuu pimeänä. Tai siis silloin, kun mulla on pimeätä täällä, niin tuleeko tähän niitä artifaktia entistä enemmän? Kyllä mä itse asiassa tässäkin näytöstä näen, että kyllä niitä täällä jonkun verran on. Mutta ei se nyt ole niin, ja sitten tää aika terävöity aika herkästi, että mulla niinku parta näyttää hyvinkin piikikieltä, mutta ei se kai semmoinen oo. mut ne on niitä juttuja sitten, että niinku ei sillä ole niin isoa merkitystä. Ja tää on muuten etukameralla kuvattu full HD:llä 30 freimiä sekunnissa open kameralla. Niin kyllä mä uskon, että vähän parempaa tulee siinä kohtaan, sit kun mä vaihdan siihen 4K ja mä käytän tällä gimbalilla niin sitten se takakameraa. Ja laitan tracking moden päälle ja mä voin liikkua ja sitten tämä liikkuu mun mukana. Mulla on vähän niin kuin oma kuvaaja koko ajan. Vielä kun mä löytäisin sen oma editori. No joo, mutta ei. Näillä mennään tällaisilla kivoilla jutskilla. Mennään eteenpäin ja eiköhän tää tästä jollakin tavalla parane. Harmittaa vielä se, että ei ole toi äänenlaatu. Ei pystytä vielä vaikuttaa hirveästi. Kun on Android, niin mikin volumeita ja tällaisia ei voi säätää suoranaisesti itse, mutta jos te tiedätte jotain langattomia vaihtoehtoja, missä olisi ehkä jotain volumesäätöä itse siinä mikissä, niin olen hyvinkin kiinnostunut. Tosin mä en tiedä sitä, koska tämä toimii yhdessä puhelimen kanssa Bluetooth 4 kanssa. Niin jos mulla nyt tulee joku Bluetooth mikki tähän hommaan vielä, niin pystyykö ne olla samaan aikaan päällä? Miksei ne pystyisi? Mä en siitä tiedä, mutta mielenkiintoista. Täytyy tutkia asiaa, mutta joo, hei, heittäkää kommenttikenttää tai johonkin, missä nyt näette tämän videon, niin viestiä siitä, että jos teillä on mielessä joku tuommoinen langaton mikrofoni, systeemi. Se voi myös olla joku semmoinen, mikä vaatii jonkun ulkoisen laitteen siihen, mutta langaton sen pitää ikävä kyllä olla. Mulla on USB-C tossa ja mielellään lataan samaan aikaan kuin teen näitä pölinöitä. Tosin tolla nyt ei voi, kun se ei mahdu se johto siihen, mutta semmoinen langaton systeemi olisi ehkä paras tähänkin. No, ei mulla tässä sitten sen kummosempaa. Jatketaan tästä eteenpäin ja viikonlopun jämän vietto on tässä vielä sunnuntai-iltapäiväksi. Tosin nyt on kello, mitä se on? 10.47 vasta. No mutta, jatkoja.